We'll try to lose him in there. Mene, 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 mene. Mä oon se moneen kertaan kuollut oikeassa elämässä kyllä. Selässä sen verran porukka, ettei varmaan auta mitään nyt. Extraction point is where? Somewhere in here. Mennään venemittelee missä. Ilmeisesti tonne pitää mennä. Ei yhtään muista, mut... Oi, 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 oi. Koira perseessä kiinne. Lalalalalalalala. Mikä minun ampuu? Aijaa. Kyllä toi Captain Macmillan on niin helvetin hidas, että... Easy now. Easy now, helppoa sun on sanoa. Missä tää nyt menee oikein? Tossa on yksi. Nyt se koira, bootsi tulee! Oi, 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 hyvä, että sä ammuttuu. Ai, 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 kun sattuu pikkuisen. Huh. Se meni suorastaan säkällä jo. Noin. Lisää koja. Noin. Nyt jatketaan matkaa Macmillani. Mahdollisimman nopeasti, kunhan vaan tietäis minne mennään. Tonne vaan. Onneksi tässä on tosiaankin loputtomat kontinuet, että ei oo mitään semmoista paskaa vanhaa Nessi-peliä, että tulee game over ja sit vituttaa loppua ja... Siellä on radiation warning, ei. Tommosia kylttejä pystytetty ylös. Mun kesti muuten jonkun aikaa tästä out, että täällä on oikeesti reitti toiseen huoneeseen. Siinä on se meidän mahtava vesiallas. Ja nyt tulee se kaikkien iloitsema ja rakastama kohta. Ui helvetti, tos on porukka. Odotaas tää sniippua pois. Tango down! Tuu. Mä koitan pistää tän kaverin mahdollisimman hyvää paikkaa, mahdollisimman korkealle. Ilmeisesti paras paikka olisi pistää tohon noitten autojen taakse pikkuselle kukkulalle. Tää on todellakin, tää on tosi vaikea kohta. Jos mä pääsen tän ykkösen läpi, niin... No. En todellakaan pääse ykkösen läpi, sen mä voin sanoa kyllä. Ihan vaan. Nyt lähtee, nyt lähtee. Now is the time to use them. The enemy is bound to enter this area, so find a good sniping position. Äkki claim paikalle. Näin todella kaota paljon, mutta sen tää jonkin verran. Kaikki claimoiset, mitä on käytössä, niin kannattaa käyttää. Niitä ei tarvitse räjätellä yksitellen tai silleen massaryhmään, mutta kannattaa ampua tuolla snipulla niin paljon kuin... Siis ihan yksitellen ampuu vaan maasta niitä, jos on suinkin mahdollista. Pitäis tosiaan löytää kunnon paikka. Noniin. Nyt lähtee. Se... Tästä tulee erittäin mielenkiintoista. Eli että alkaa paiskimaan tuolta... Tuolta alkaa tulla. Ja sen jälkeen alkaa tulla helikoptereista vielä. Tää on todellakin, tää on vaikea kohta. Stand by to engage. Open fire. Kaikki meni maihin. Ensimmäinen virhe on se, kun en ole tullut aikaisemmin ampumaan otetun komento. Koiria. Ja panoksia ei ole paljon todellakaan. Että tästä pitää vaihtaa mahdollisesti niiden aseisiin. Ja se ei ole mitenkään kiva juttu. Noin. Koska mun snipu puuttuu ja uupuu kohta panoksiin ja se ei ole kovin kiva juttu. Ei enää noitten hemmetin krässien oikeesti. Liian paljon menee ohi. Aivan liian paljon. Tulee jo kulmasta. Huh. Älä siihen tuo. Porukka on maassa, lisää tulee. No niin, siellä on yksi. On jo ampuma etäisyydellä. Oi! Noin. Huh. Toikin meni ihan säkäli irti. Ei, liian lähellä. Ja no, nyt tulee naatte.
Oi. Ja nyt tulee choppereita. Oi vittu, kun niitä on paljon tossa vieressä. Ai. Ensimmäinen kuolema. Päästiin sentään tohon save-kohtaan. Saattaa olla vähän paha save-kohta itseasiassa. Ai se ase nyt perkele! Ei tonne näe mitään ton hemmetin verhon keskeltä. Mennään tänne päin mieluun. Koitetaan selvitä täältä. Toi MacMillan ei ilmeisesti pysty kuolemaan, mutta mie pysty. Tossa on yks, mä kuolen, hyvä. Sieltä tulee koptereista. Ei helvetti, joku pilaa mun saitin tässä kokonaan. Älkää nyt jaksako runkata niillä aseilla. Kaikki niistä pääs maahan. Huonompi asia. Tos on muuten niitten uusi nippu. Uusi nippu! Yksi pois. Ei kuollu. Yksi pois. Toinen pois. Kolmas pois. Ei osunnu. Sitten mä saan lisää panoksia tähän aseeseen oikein. En tii. Where are you? Oi, huuho, onneksi se puutsi hyppäsi ohi musta. Silti täytyy säästellä panoksia, että... Ei, entä lopu kesken, ai... No ne... Vähän dialogi saattaa unohtua tässä samassa kun keskittyy tähän ammumiseen ja väistelyyn. Ai. Älä perhana, kun se tulee. Ei, mä kuolin ne. Ei, bullshit. Paino liian aikaisen tuota vitosta. No ei se mitään. Koitetaan pysyä täällä hengissä samalla lailla kuin äsken. Eihän sun pitää ladata se pyssyviä. Noin. Hyvä. Toi just vittumaista, kun kuolee tommosen hyvän rannin jälkeen. Se ei oo oikein kiva. Nyt meni ihan hyvin. Yks pääs siitä kopterista tulos. Toinen kopteri vielä. Oi, siinä on viho. Noin. Itseasiassa sit tulee vielä kahden koplankin. Yks pois, toinen pois, kolmas pois. Neljäs pois. Elikkä toi yksi kopteri, se päät... Jee. Jep, siitä pääs kaikki. Oi, juman kautta, sieltä tulee paljon porukkaa. Ei hemmetti. Noi koirat pitää ottaa nää pistoihin pois, muuten... Mulla on niin huono ajatus noitten ton puukon kanssa, että varmaan kuolen siihen. Nyt tulee kyllä kuttia aivan joka puolelta, että ei enää tiedä, mihin tässä pitäisi niinku mennä. Ei jumakauta, sieltä tulee porukkaa läpi. Plus täällä on yksi, jo toinenkin. Ne menee koko ajan samoihin paikkoihin noin tyypit, se on tehty silleen. Ja nade. Ei helvetti! Pysy nyt siellä. Ei, tapa minua nytte. Ollaan näin pitkällä. Ei! Perse, kun ei osu noin. Ei, nyt tulee kyllä kuolema. Ei voi mitään. Aivan liikaa porukkaa mut naamaessa. Ei vitsi, tää on hankala paikka. Ai! Kui sekin vielä, että ei kerki tajuamaan, mistä ne ampuu. Se on se hankali juttu koko... No siinä on yksi lähellä jo. Nyt pääs yksi alas ainakin. No, kaksi pois kahdesta. Toinen kopteri tulee siihen. En mä tiedä, pystyykö noit kopterit jotenkin tuhoamaan silleen niinku... Suoraan alas. Siinä on yksi. Toinen vielä. Tuot pääs kaikki läpi. Harmi.
Kun ei voi tulla niinku lähempää noita seivausjuttuja, se olisi helpompaa. Hold tight. Paraskin puhuja siellä. Ai, kun teitä tulee paljon. Ehkä toi antaa meille muutaman sekunnin lisää noin flash. Siihen tuli kunnon läjä. Siinä on yksi. Siinäkin on yksi. No maastoutuu aika ärsyttävästi tonne tota... Hemmetin ruohoa. Älä karkaa sit kädestä. Täältä tulee taas lisää.